Hyvää päivää. Tehdään natso peanutti, eli 3 pakettia sikanautaa 23%, eli 900 grammaa yhteensä, ja sitten siihen juustoa emmentaalia ja burritoja takomausteen, jalopeenoa, vähän tapaskoa, skorpionia ja ranskan kermaa ja jojo-suolaa ja pari sipulia ja totta kai sit vielä natsot. Ne on kaupassa vielä Teemua hakemassa, niin aletaan me sinä aikana niin paistaa tota jauhelihaa ja sipuleita ja maustetaan ne ja aloitellaan. Levy on lämpimässä. Vähän öljyä pannulle. Vaikka ei välttämättä tarvitkaan, mutta me pistetään. Sitten pistetään vähän jauhelihaa. Toinen jauhelihaa. Kolmas jauhelihaa. Teemu tuli natsojen kanssa. Sitten vähän suolaa. Pistetään hyvin vähän vettä. Sitten pistetään nämä takomausteet, tako ja burrito. Aika kasamausta. Tuutko sä leikkaa sipulia? Yes, yes. Ei varmaan sitten. Niin kuin mikin Kuorin veke, sit leikataan tosta vähän tosta noin. Iskää aika pro-kokki. Haittaa tuolla vähän isompia paloja.
tonne pannulle. Toinen vielä. Mitä sä veikkasit? Ensin ne viilot tosta noin päin. Tää kokona. Silleen, että toi terhän menee tosta. Tohon jää vähän silleen, että se jää kiinni. Ja sit siitä, juu. Sinne Teemu laittoi vähän sibulia. Sitten Teemu vähän tota ranskan kermaa. Vähän meni rikki. Tähän ei paljon vihreitä kaivata tähän meidän natsopelatiin. Eikö se ole pääasia, että siinä on lihaa ja natsoja? Lihaa parasta. No niin, sit aletaan pistää tuota pellille. Elikkä meillä on kaksi peltiä tossa noin. Aletaan laittaa tuohon natsojen päälle ja tietenkin toi uunikin olisi hyvä laittaa pielle. Tuolle. Joo, Teemun kanssa huomenna menossa tonne Nuuksioon ja meillä on hyvät eväät mukana. Tällä kertaa pystytään olemaan se kaksi yötä siellä. Uusi teltta, niin kestää vähän paremmin tota. No niin. Tuleeko tuohon juustoa? Tulee. No ja sitten. No ja sitten vähän vielä tuohon. Elikkä me tehdään silleen, että tulee toiseen vähän miedompaa ja toiseen vähän tulisempaa. No niin. Sitten pistetään Tapasco Scorpioni kastike. Vähän sekoitusta ja sinne niin. Ja tästä tulee sit vähän stydimpi. Kunnolla vaan tota soosia tonne. Niin että suoli huutaa. Huomenna suoli huutaa aamulla. Noi. No varmaan puoli purkkiä meni siihen suun. Vähän jalapenoa.
Tämä sanoi, että ei paljon vihreätä kaipaa, mutta onhan tässä aika paljon vihreätä. Se on aika terveellistä. Joo. Noin. Ja toiseen me ei pistetä ollenkaan tätä jalapeenoa. Sitä meni melkein koko purkki. Emmentaali. Noin. Aika hyvä. Sitten vähän kermajuustoa vielä tuohon pintaan. Toiseen vähän kanssa lisää tuohon noin. No niin. Aika hyvän näköinen. Tuo, noin. Siinä rasva palaa. Jos näkyy. Joo, kuumalla vedellä täytyy. Silloin kun pannu on kuuma vielä, kun sen pesee, niin muuten se voi haljeta. Sitten vähän öljyä suihkuttaa tuohon tai kaataa ja talouspaperin vähän pyyhkii ja levykutoselle. Sitten kun se tolle alkaa savuamaan, kun toi öljy palaa tuossa pinnalla, niin sitten ottaa pienemmälle tuohon. Tai siis sammuttaa levyn ja antaa olla siinä. Joo, mä luulen, että ensimmäinen satsi on valmis. Aivan hyvän näköinen. Katsotaan, pystyykö Teemu syömään meidän tulista tota natsapelttiä. Mitäs luulet, Teemu? Pystytkö? Yes, yes. Oho. Siitä. Tämmönen ihan hyvän kokoinen, hyvän näköinen ja hyvän tuoksunen tulinen nachopelti. Mennään syömään. No niin. Sitten maistellaan. Aika hyvän makun. Ja sanoo Teemu. Ja hyvä. Ja kona on. Ei ole mun mielestä liian tulina. Mitä?
hyvä. Tähän sopisi kun vielä joku avokado ja nom nom. Ei oo kuin aika mieto toi. Mä pistin kyllä aika paljon tuota skorpionia tonne. Vähän se tuolta tuntuu, mutta vähän. Mut ei pahasti. Ottaako Teemu lisää? Vähän skorpio. Mitä? Noin. Katsotaan, miltä nyt tuntuu. Poppamiehenä toi skorpion mauste oli muistaakseni 10/10. Kyllä tää on vissi aika samaa luokkaa kumminkin. Toi on kyllä hyvä toi jalopeno kanssa. Tämä on mulle hyvä. Oikein hyvä. Tämä on kyllä todella hyvä. Nyt onnistu kyllä natsopeltiin ihan hyvin. Tuollisuuttakin on aika mieltä. Mieto perse kiittää huomenna. Jos se sattuu vasta huomenna. Nenä ainakin vuotaa. Kieli vissiin vähän tuurtunut. Mutta ei mitään, hei, näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro. Kiva, jos katsoit videon tänne asti. Niin nähdään seuraavalla videolla sitten tuolla metsässä, mennään tuonne Nuuksio telttailemaan, niin siellä tehdään taas hyvät sapuskat ja tälleen. Se on moro.